oikein hyvää päivää. Kansalaiset, tänään syödään jäätelöä. Tänään on jäätelöpäivä. Tänään on superjäätelöpäivä. Tiedättehän te tuon herkun, mitä kaikki haluaa herkutella. Nää on tällaisia nää. Jäätelöpaketit. Otetaan tosta nyt sitten tällainen. Siinä on. Yksi litra. Saas nähdä, kuinka äijän käy. Heitetään tuohon noin. Jäätelöä. Noin. On tää kyllä aika urakka, mutta katsotaan. Katsotaan nyt, miten tämä menee. Harjoitellaan. Nyt aletaan tekemään näitä syömävideoita. Videoita aletaan tekemään, jotta elämä kurkenee. Aloitetaan tälleen kevyesti 4 litralla, ettei nyt ihan ahnehdita liikaa. Siinä olisi nyt jäätelöä. Laitetaan vielä live tästä päälle, ettei tule jälkikäteen väitöksiä, että tää on epämääräisesti editoitu. Oikein mukavaa huomenta. Nyt syödään, ihmiset, jäätelöä tässä. Mietin, että mihin mä tän nyt laittaisin sitten tämän systeemin kuvailemaan, että tästä teille välittyy tämä jäätelön syönti nautinto.
No niin, aloitetaanpas nyt tämä homma tässä ja toivotaan, että saadaan tippumaan 4 litraa. Aika kuuma, kylmä tuntuu. On tää kyllä aika urakka tän aamutuimaan. Huuha. Jäätää. Ei tässä varmaan on tässä vielä pitkä matka finaaliin. Sitten kun tästä pitäisi vielä nauttia. On tässä oma haasteensa tässä hommassa. Te voitte ehdotella, että mitä pitäisi seuraavaksi syödä. Menisikö vaikka 50 perunaa tai 30 karjalanpiirakkaa tai jotain. Onkohan mulla jotenkin väärä tekniikka tässä? Pitäisiköhän tää vaan yrittää nieleskellä palasena alas?
Oikein hyvä. Maistettu mitä? Antas oikeesti aika haasteellista. Maistuisi varmaan sullekin. Ja sulle sinne. Suussa tuntuu semmonen kylmyys. Otetaan tuo roskis tuohon, jos sattuu et tökkää. Ja hengittää välillä, että aja pyörryttämään. Ei ole enää paljon, niin kuin ratta. Ykkönen on mennyt. Ykkönen meni. Kakkosta tupaan. Vähän sen tuntuu vatsassa.
Ja tuntuu jo siltä, että mä tätä 4 litraa saa syötyä. Kakkosen varmaan pystyy. Kokeilkaa itse joskus. Tää ei ole niin helppoa kuin voisi kuvitella. Mä en oo kattanut niitä Pynnösen videoita kuin muutamia sieltä, että mä en tiedä onkohan se syönyt jäätelöä. Tässä on sellainen ongelma, että tää vetää tän suun kohtuu tunnottomaksi. Tää kylmyys tekee tässä tän homman. Ja sitten tietysti tääkin vaikuttaa mä otin nää pakastimesta suoraan. Jos näitä olisi annettu olla 1,5 tuntia tekeytymässä, niin tämä olisi paljon helpompaa tämä syöminen. Kakkonen menee. Näitä näkymiä. Puutuu ja sormet jäätyy. Ai jää. Mihin mä oon taas itteni järjestänyt? Eikös tää oo tällainen reipas aamupala, niinku 4 litraa jäätelöä. Alkaa jota suu kankeutumaan tästä kylmyydestä.
kakkonen hämmöttää. Tätä. Kakkoja. Mitäs tää? Ai ai. Kyllä tää taitaa jäädä tähän. Eihän siinä kyllä oli ku... Ei kyllä mä enempää jaksa syödä. Mä luulin, että... Kyllä siinä nyt silleen kävi, että... Ei Pasista... Ole... Ole tuota... Olen nyt tuota mahdollista vetää enempää tai mahdollista yrittää, mutta kyllä tää niinku vähän hankalampaa. Pelis kun on mieli vetästä tää vielä tästä. Olen sitä nyt. Mitä mieltä te olette? Onks kakkonen hyvä saavutus? Vähän heikottaa. Ehkä mä en... En mä sais 2,5 lisää tippumaan. Kyllä se nyt jäi tähän. Kakkonen meni. Pasi söi 2 litraa jäätelöä ja vähän rapiat. Enempää ei. Kyönny. Vielä tää. Ei kyllä mä sen 3 yritän. Hevonen ei. Missään nimessä tipahdus.